S-pelaajien fysiikkaa on loppukesällä hiottu iskuun ensi viikolla alkavaa liigakautta varten. Fysiikkavalmentaja Vesa Vuorenmaa, mitä Sien fysiikkaharjoittelulla haetaan tällä just ennen kauden alkuun? No, pohjat on hankittu kesällä ja nyt sitten haetaan liikkuvuuksia ja jalostetaan sitä kesällä hankittua pohjaa niin nopeudeksi ja voimaksi tuonne jäälle. Lain oma semmoista. Kuinka monta treenikertaa niin fysiikkatreenipuolella niin pelaajilla tulee viikkoon? No meidän tulee nyt 1-2 treeniä päivässä. Niitä vähän sovelletaan sitten sen mukaan, miten jätkillä on pelejä ja muita harjoituksia. Eli fysiikkatreenikerrat vähenee sitten kun kausi alkaa vai? Joo, ainakin tiivistetään vähän tiivimpää muotoa ja määrätkin vähenee.